Aika kova. Kerttu Niskanen ei ole Matin talo pysynyt enää tuossa peesissä. Kilpailu puoli välissä. 30 kilometrin kilpailu. Ja ero Jasmin Joensuuhun yli 2 minuuttia jo nyt. Hymyilee sinne ladun varrelle tuossa vauhdissa, että jos me mietitään sitä, että 50 Iivo Niskanen on pystynyt voittamaan semmoisella 5 minuutin marginaalilla ja yli, ja siinä on puhuttu ikään kuin ennätyksellisestä erosta seuraaviin, niin kyllä nyt sitten 30 nähdään ihan vähintäänkin samanlaista ja ennätyksellistä vauhtia niin kuin näissä karkeloissa. Joo, ja kun tosiaan kilometrejä on 20 vähemmän kuin 50, niin se ero pitää sitten suhteuttaa siihen. Johanna Matintalo, tässä jo Kerttu Niskanen. Siinä on Anni Kainulainen ja Jasmin Joensuu, joka on kiinni SM-mitalissa, SM-bronssissa toistaiseksi, on ajettu jo kiinni. Joensuu lähti 3 minuuttia ennen Kerttu Niskasta liikkeelle. 3 minuuttia. 10 kilometriä jäljellä ja Niskanen on painellut ohi. Ja niin kuin nähdään tässä, että Niskanen pystyy koko ajan hienosti siirretään painoa tuonne liukuvalle sukselle ja tuossa hieman jyrkemmässä kohdassa, kun näytti, että vähän meinaa niin kuin, tulla haastoa siihen, että saako suksen kunnolla pitämään, niin pystyy ottamaan ylävartalosta enemmän voimaa siihen ja painaa koko ajan eteenpäin. Et siitä niin kuin näkee, että kun on jaksamista ja on sitä lihaskestävyyttä ja myöskin niin kuin ylävartalossa voimaa, että koko ajan pystyy tuon nousunkin aikana pitämään tuo hiihdon ehjänä ja niissä vaiheissa, kun aavistuksen verran meinaa pito sieltä antaa periksi, niin ottaa ylävartalosta tukea sinne sauvojen päälle ja koko ajan säilyy sen rytmi hyvän. Joensuu, hohoja. Kuinkahan monta kilpailijaa tässä hän tulee ohittamaan, kun yksi toisensa jälkeen he ovat 1,5 minuuttia aina nopeammin ja aikaisemmin lähteneet ladulle. Nyt lyö muuten Kepa muuten ajoissa jo sukset tuonne haarakäyntipuolelle, ei tule enää suorilla. Ei tule suorilla enää hänkään tässä vaiheessa ja toki mitä on puhuttu, niin varmasti siellä pidotkin jonkin verran matkaa aikana kuluu ja koko ajan sitten joutuu myöskin näin, ei enää noita jyrkkiä niin hyvin suorilla pääse etenemään. Happi velkaa on matkan aikana tullut, mutta Kerttu Niskanen 4 minuutin pohjat 25 kilometriin. Toki sieltä on vielä takaa tulossa Joensuu Matintalo kaksikko. 8 edellä kähärää ja tuo oli varmaan kainulaiselle tuo huuto, joka siinä Joensuun takana hiihtää. Kyllä. Siinä tavoitetta kähärälle. Joensuu kakkosena nyt ja kainulainen Niskanen 29,1 kilometriin. Kilometri matkaa kesälomalle. Anna mennä! Lämsä. Nyt kolmantena. Kähärän takana aika selkeästi. Siinä on melkein 1,5 minuuttia Lämsällä Jasmin Kähärää. Kerttu Niskanen tulee voittamaan tänään kyllä aivan järkyttävän paljon kaikkia muita. Kerttu, kaikki irti! Hiihdetään! Kyllä nyt hiihdetään ja itse asiassa en ole ehditty selvittämään, että mikä on niin kuin naisten puolella 30 ikään kuin ennätysero, sanotaanko puusuksi ajan jälkeen, mutta mä kyllä vahvasti veikkaan, että tällaista ei ole aiemmin nähty näin suurta marginaalia. Ja tietysti tuota ei lähdetty, kun oletus oli, että Pärmäkoski on mukana ja tiukka kamppailu heillä, niin ei voittaja tänään, onko tänäänkin Niskasten päivä? Siihen on aika vahva usko ja aika vahva luotto, varsinkin tämän Kertun esityksen jälkeen. Emmi Lämsä maaliin nyt Jasmin Kähärän perässä. 25 sekuntia, kun Kerttu Niskanen on tulossa maaliin. Aivan ylivoimainen voitto tänään 30. Löi sellaiset ajat tauluina ensimmäisellä väliaikapisteellä, että epäselvyyttä ei ollut. Mahtava hiihto, mahtava kausi Kerttu Niskasella. Näin alkaa kesäloma ylivoimaisella voitolla. Are you listening? Damn.